Jokinen Ouskas joukkue vuosi oli 2017. Anteeksi nyt vaan hyvä yleisö, mutta niitä ei ihan kuulu. Oletteko te oikeasti valmiina vastaanottamaan Jussi Jokinen Ouskas joukkueen? Sen te myös saatte. Lähdetään liikkeelle maalivahti osastosta. Hyvät naiset ja herrat, numero 35, Pekka Rinne! Numero 2, Ville Mokka! Numerolla 16, hyvät naiset ja herrat, Alexander Barkov! Tomi Mustonen! Numero 20 tänään, Sebastian Aho! Numero 22, Mika Salomäki! Numero 25, Joni Pitkänen! Numero 29, Patrik Laine! Numero 47, Leo Komarov! Numero 60 tänään, Markus Granlund! Numero 64, Mikael Granlund! Numero 72, Janne Kuokkanen! Numero 98, hyvät naiset herrat, Jesse Pujujärvi! Ja sitten käsiä yhteen, hyvät naiset ja herrat, numero 36, Jussi Jokinen! Ja sitten hyvä yleisö, pyydämme teitä nyt nousemaan ylös. Vietämme nyt hiljaisen hetken edesmenneen JHT juniori Jarod Sorjosen muistoksi. Kiitos hyvä yleisö. Ja seuraavaksi vuorossa sitten Maamme laulu. Maamme laulu meille tulee esittämään upea Liisa Tanhuola. Oi maamme Suomi, synnyin maa, soi sana Kukkulaa,
Ja sitten seuraava aloituskiekon pudotus. Yleensä aloituskiekko tulee pudottamaan Kalajoki Akatemian kehitys- ja valmennuspäällikkö Juha Isolehto.